I know you. Yeah. Tai Chi on yin and yang From this posture. Take punch. Tänään soturin polku vie meidät kohti Helsinkiä. Lajina tällä kertaa on todella mielenkiintoinen Tai Chi. Sillä on vuosisatojen, ellei jopa tuhansien syvät perinteet Kiinassa. Ja meillä onkin ihan viimeisen päälle huippuvalmentaja, oikeastaan suoraan sanottuna mestari, ollut valmentajana myös Basikuan jakson Miikalla. Kiinasta asti Suomeen tullut mestari Ly. Ja tämä mestari Ly on luvannut avata meille oppipoikansa Joonan kanssa tämän Tai Chin saloja. Että mistä siinä on kysymys, millä lailla se liittyy kamppailuun ja mitä sieltä pystyy ottaa ikään kuin omaan työkalupakkiin. Mua itse hirveästi kiehtoo tämmöiset, kun mennään vähän pintaa syvemmälle ja mikä siellä on ne mekanismit, mitkä siellä toimii ja ei muuta kuin hei, kanavatilaukseen tai jätä kommenttia. Mennään selvittää, mistä tässä on kyse. Hyvä, että oot seuraavassa matkaa meina. Tästä tulee taas hullu mielenkiintoinen jakso. Mun elämä on pyörinyt pitkästi vapauttelun parissa, mutta meillä on Suomessa niin paljon muitakin lajeja. Mä oon ottanut tehtäväksi käydä tutustua eri kamppailulajeihin, mitä Suomesta löytyy. Mä oon ammattilaisvapauttelija Valtteri Hakkinen ja tämä on kutsu soturipolulle. Nyt on saavuttu tänne Helsinkiin ja tänään on vuorossa tosi mystinenkin laji, ainakin itselle, kun en siitä hirveästi vielä ymmärrä, mutta laji nimeltä Tai Chi. Ja meillä on täällä kiinalaisen mestari Lyn yksi pisimpään mukana olleista oppipojasta, Joona Sillanpää. Joona, mistä Tai Chissa on kysymys? No yleensä me lähdetään liikkeelle selittääkseen, että mitä Tai Chi on. Ja siinä on vanha määritelmä yhteen lauseeseen. Tai Chi on yin and yangin äiti. Tai Chi on yin ja yangin äiti. Jos sä lähdet vähän avaamaan syvemmin, mitä se tarkoittaa, että se on yin ja yangin äiti? No jos me lähdetään miettimään, mitä yin and yang on, ja jokainen on varmaan nähnyt semmoisen kyseisen ympyrän, missä on valkoinen ja musta. Ja silloin, eli voidaan puhua vastakohdista. Vaikka vasen ja oikea, eikö niin? Eteen ja taakse. Ja jos meidän pitää tasapainottaa niitä, niin me tarvitaan keskilinja esimerkiksi. Keskusta puhutaan tällaisesta. Ja silloin me saadaan ne kaikki asiat tasapainoon. Ja nyt jos mietitään, että se tasapainohan ei itsessään pysy paikoillaan, vaan me tarvitaan joku, joka pitää sitä niin sanotusti yrittää pitää sitä koossa, niin se on tavallaan, me voidaan puhua, että se on se Tai Chi. Joo. Okei. Okay. Elikkä nyt me puhutaan myös ulkoisista asioista ja sitten me puhutaan sisäisistä asioista. Ja mikään lajihan ei sinä vaikka puhuta, että on sisäisiä, niin ne ei itsessään ole sisäisiä ennen kuin sä treenaat tietyllä tavalla ja se muodostuu sisäiseksi lajiksi. Eli Tai Chissa on myös ulkoinen ja sitten on myös sisäinen. Täällä on pitkän ajan kiinalainen mestari Ly. Ly, nice to meet you. Nice to meet you. Many people has told me that you are big master to Tai Chi and you know a lot of about the Tai Chi. So what do you say? What is meaning of Tai Chi? Tai Chi is usually we call this Tai Chi Chuan. Tai Chi Chuan means Tai Chi style. Tai Chi idea come from nature. How to balance things, energy or breath or body movement, many details about that. Many things that balance yin and yang, Tai Chi. Do you know why I learned Tai Chi? No, Mika didn't tell you? I'm not sure, maybe, but I don't remember. Yeah. When I was young, I like body very much. But after many years I went to body, many people told me, it's too hard. Body very hard. Yeah. You can see Mika. Yeah. The body very hard. Power, explosion. Yep. It's of course easy to hurt other people, but you have to be careful. It also can easily hurt you. When you train, if you do, it can hurt you. I asked, what can I do? Then they suggest something soft. What? They said, Tai Chi, try Tai Chi. Make me fly. I'm very happy. Tai Chi looks very soft. Yep. But in the body, it's same. Yeah. The energy, the power is same.
It's same source, but Yeah. looks different. Yeah. Okay. I told many people, if you like to do it, if you don't want to too hard, if you age or some reasons you don't want to do that hard, you can choose Tai Chi. Otherwise, if you're young or if you still feel young, like you're now almost 50, going to 50. Going to 50. But still feel I'm young. I want to body. It's okay. But actually, this Tai Chi for young people, middle age, old people. All the people they are good. You are master, but who were you master? Yeah, I have is a master Chen Tai Chi master Feng Zhijiang Chen style. A young style Tai Chi master is Wei Shuren Chen style. The more use Taoist idea. The more use Taoist idea to use body move and transfer energy, control energy. But this is young style, more mind training. But these two combined, very good for me. No, I'm also happy many people they like it. We start to practice together. Yeah. Can we go to try this? Yes, you can do. Yeah. Yeah. Thank you. Not talk too much. Yeah, that's true. Pidemmittä puhetta, niin mennään katsoa, mitä se on käytännössä. Mä yritän avata mahdollisimman hyvin omia fiiliksiä ja haastatella sitten näitä kokeneita kavereita ja katsoa vähän, että minkämoisen tasapainon me saadaan vaikka meikäläinen näiden reenien aikaa. Sitten startataan, kuunnellaan korva kovana, tarkkana. Ja yleensä me harjoitellaan ihan, lähdetään niin pilvikäsistä harjoittelemaan, että aluksi me lämmitetään niin kehoa. Tämä on niin perusasento. Yleensä puhutaan aina, että istuva asento ja pysti suorassa. Se on, se on ykkösasia aina. Mutta ei kuitenkaan hirveän alas, jos sitä... Sä voit sitten silloin, jos sä haluat mennä alas, niin silloin sä vahvistat lihaksia. Niin. Eli sä voit valita sen oman tason sun oman mieltymyksen mukaan. Nyt me halutaan, että meidän keho aukeaa. Joo. Ja nyt mitä tapahtuu sun keholle, kun sä liikutat käsiä näin? Huomaatko se kääntyy? Se on ylempänä se käsi, mihinkä suuntaan mennään. Joo. Ei lähdetä niin jos mietitään tälle, että kaartuu mihinkään, vaan me haetaan koko ajan sitä keskilinjan. Yksi harjoituksen tarkoitus on myös, että me löydetään istuva asento ja keskilinja. Kyllä tää niinku läsnäoloa tuo niinku heti huomaa semmoista, että se joutuu vähän niinku keskittyä ja fiilistellään. Sen tyylissä kun mietitään, niin silloin kun mennään kasvojen ohi, niin käsi kääntyy niin ulos just. Ja taas kun mennään toisen suuntaan, niin käsi Yksinkertaisuus monimutkaisuudessa ja suuruus kaikessa pienessä. Mutta applikaation mielestä on helppo, kun se mietitään, joku tulee ja... Miten meinaat applikaatiolla? Nyt jos toinen lyö, niin sehän torjuu. Niin. Joo. Jos puhutaan dantienistä esimerkiksi, eli energiasta tai muuta, niin se on niin tällä alueella meillä. Me aktivoidaan tää, käynnistetään niin sanotusti meidän moottori tällä liikkeellä. Varmaan ihan hyvää mobilisointiakin tekee. Mikä on moottorin jälkeen seuraava komponentti? Moottorin jälkeen seuraava komponentti. Vaihteet. Joo. Ja nyt me halutaan meidän vaihteesta, jos me mietitään, niin on tällä alueella täällä. Joo. Ja nyt tällä liikkeellä, niin huomaatko, kun pitkälle niitä aukastaan niin se. Joo. Vähän niin kuin lavan siellä niin aukastaan sitä, alkaa liikettä sitä. Joo. Tää on vähän niinku keho avataan pikkuhiljaa aste. Kyllä. Ja eri kohdista oikeassa järjestyksessä. Joo. Tästä on tällainen automaattinen keskittyminen koko ajan. Vähän niinku sellaista liikkuvaa meditaatiota. Joo, mielenkiintoinen. Sä voit vaihtaa toiseen kättä samalla. Ranne, kyynärpää ja olkapää. Lähdetään ensin ranteesta, että jos mietit, painat ranteen, miettii taas rännisti alas, oikealle, ylös, vasemmalle. Eli sitten huomaatko, se tekee tämmöisen liikkeen. Nyt jos mä pidän täältä kiinni, näin, pidetään auki. Ja nyt sä ensin huomaat ranne ylös, alas. Ja ranne kohjaa koko ajan? Joo, niin ranne ohjaa sit Joo. Ja mietit kyynärpää tekee samaa ympäri. Ja sitten lopuksi on vielä olkapää. Ja nyt me mietitään, että jokaista niveltä kehossa me yhdistetään ne ja ne kaikki tekee samaan aikaan. Joo. Aika sellaista balsamia. Kyllä varmasti keholle tekee kyllä hyviä. Laittaa just niinku energiat virtaamaan. Ja siihen vaatii hetken aikaa treenaat, jotta tästä tulee luonnollinen. Jep. Ja aina jos tuntuu ei-luonnolliselta, niin silloin tietää yleensä, että tekee jotain väärin. Ja jos on jumissa olkapäät, hartiat, muuta, niin tämä on hyvä liike siihen.
Eli moottori ja vaihteet, renkaat on nämä, jotka pyörii sitten. Joo. Ja sautas ne. Pitää ensin jotain tapahtua täällä, jotta tulee jotain. Eli tällä me valmistellaan meidän keho sitten. Joo. Sitten me näitä käytetään niin koko aika kaikissa liikkeissä. 5 big steps when we practice Tai Chi. People start learn Tai Chi and to practice. We have the 5 big steps: posture, movement, and energy, mind. Last one we call spirit. All the martial art we need right posture. For example, boxing or body or Xingyi, Tai Chi. All the need is right posture. If posture not right, it's not good. After that, then we need the movement, body movement, and the movement to link each posture from this posture and get to the next posture, from this posture to the next posture. The movement. Then we start think about each movement, how to combine with breath. You can feel something like this, something move in your body. Go outward. And now get this kind of movement. And now, after step 3, we need what? The energy, need a leader. Energy. Leader, good leaders here. The brain to control it. How long, how fast, how much we need to control it, one by one. And after this, little bit difficult to explain. Last time, Shen, we call in Chinese we call Shen. In English, I just found the word they call spirit. But that's for me really difficult to explain. This means when you move everything, posture, movement, energy, mind, and whole body everywhere, everything is got together. Control, inner movement, external movement, breath, mind, energy, they are moving together. This we call high quality control. And the spirit is the last one. Yeah, And it's all together. all Like- together. Yeah. Posture, movement, energy, mind, Yeah. and the spirit. Form, usually I always tell people not necessary to copy whole form. If you copy part of form, already good enough for training. Copy more and more. But after part of form, already good enough for training. You can do it every day. Oikealle ja paino vasemmalle samaan aikaan me käännetään. Mitä meidän pitää balanssoida on yläkeho ja alakeho. Joo. Ja nyt me halutaan aktivoida, että jokaisessa liikkeessä meidän alakeho toimii paremmin. Eli painonsiirto ja kehon käyttö. Just niin. Annat käsien mennä miten ne menee, sille ei sinänsä ole merkitystä. Me puhutaan, että koko ajan sulla on istuva asento, pisti suorassa ja sitten sä aktivoit sun jalkoja. Se tekee sellaista kahdeksikkoa. Kyllä, juuri näin. Kaspi, niin joo. Kyllä siellä on suomeksi on jotain filosofiaa tiedetty. Tosi tärkeitä juttuja oikeasti, että sä tunnet sun kehoa ja mitä siellä tapahtuu ja saat sen yhteyden sinne, niin en yhtään ihmettele, että miksi tää on vuosituhansia elänyt ja voisi olla kyllä varmaan suositumpi. Kyllä tästä lähtee semmonen tietynlainen, ehkä liioittelussa päivittäinen rutiini, mutta haluaisin kyllä viikoittaiseksi saada sen verran, että vähän niin pysähtyisi tuohon oman kehon ja tuohon liikkumisen äärelle, kun on kuitenkin niin paljon loukkaantumisia, niin se just se kehon kuuntelu ja kaikki sekin korostuu kyllä tässä Tai Chin kanssa, että onko siellä jumitiloja, onko siellä jotakin ongelmia, virtaako energia kuinka hyvin, että sen verran kuitenkin, että kyllä mä sen yhteinen tunne, mutta se connection on tosi hankala pitää koko ajan tietyllä lailla. Sen takia me sanotaan, että niin vaikka liikesarjassa meillä on X määrä asentoja, missä sä sitten kun sä liikut, niin sitten siinä asennon kohdalla sä veikat, niin nyt mä tarkistan, onko se. Sitten sen jälkeen sä taas liikut, sit se hittalainen se lähti pois, eiks niin? Niin sit mä taas tarkistan. Sen takia meillä on se formi tavallaan, että se on se tie, mitä se on niinku meidän työkalu. Vaikka me tehdään samaa liikesarjaa, niin se muuttuu koko ajan johtaen siitä, että missä kohtaa sä oot ja mitä sun pitää tarkistaa, niin se muoto muokkautuu siellä. Joo. Että se joka kerta joudut opiskelemaan uuden muodon, niin sitten sun menee suurin osa ajasta siihen muotojen opiskeluun. Nyt me halutaan käyttää yhtä muotoa tai yhtä tai kahta muotoa, jotta me rakennetaan se koko paketti sinne sisään. One by one. Tai is a big thing. Yeah, it's big. Very big. Yeah.
big philosophy. Really interesting. Tai Chi also can use for martial art. And also you can try like that. But especially for my experience, more Chen style. This fighting ideas, philosophy, body exercise, mind control. They also have that. Other style, martial art way already pretty small. They're more for body exercise, for health, clean out body, the mind. But Chen style still, you can see the movement still moving, still use it to fighting. Every movement, do it. Many movements, maybe not easy to imagine. But some movement really very interesting. Forget about this one. Many people, before they know it, so nice movement. It looks very peaceful. But when you start application, it's like, oh, it's very dangerous. Look at this one. This movement, when you feel straight punch, it's coming. When you feel this punch come to nose, this movement of now the hand almost touch nose, not here, too far. It's almost touch your nose. Elbow right here. The movement. That's one movement. Can you do a little bit slower? Yeah, slow. Look now. If I boom. No, you come to nose. Yeah, here. Look now, here. The hand from here to control the elbow. Yeah. Yeah, that's one movement. Like if you try, it was this. No, this one. This. And this one under. The now elbow coming. Very simple. Yeah, right. Okay. Yeah. But the key, this one must be faster. Yeah. When you touch this one already here. Yeah. If it leave it late, it doesn't already. work. Yeah. Okay. If you. Yeah. Okay. Yeah, that's right. Yeah. Now it's good. Yeah. Yeah. Okay. Try again. Okay. Yeah. Oh, that's good. Yeah. And this one. This one. Look this. Here. Take punch. Oh, sorry. No, I hold it. And this, you take punch. Now punch him. He protect and go. That's this one. Yeah. So this continue to first posture and movement and everything, and then this transfers. Energy. Energy and everything, and after that this martial arts. That depends. Depends. When people do Tai Chi, somebody were interested of the application, they also think interested. I can tell you that now people do Tai Chi, most of people, they don't care about martial art. I want to exercise, control, I want to calm down, relax. But many young people said, oh, martial art also, they want to try. Not everybody. Yeah. Can we try that movement? Yes. Yeah. He almost know every movement. Yeah. It's very good. Ja nyt jos sä teet peilukuvan näiksi, niin mulla on vasen käsi edessä oikea alha, tälle nyt merkitään. Kummatkin alas sen. Mulla lähtee oikea käsi blokkaiksi, niin vasen käsi tulee alle. Sitten käännetään. No. Ja nyt otetaan askel ulos. Nyt ensin paino pysyy vasemmalla, eli sulla pysyy oikealla, eikö niin? Joo. Käännytään ensin kämmenet alaspäin. Ja nyt jos niin mikä lähtee liikkeelle? Selkä, olkapää ja kyynärpää aukeaa. Joo. Et jos se toinen lyö, niin tää sama juttu. Toinen lyö 1, 2, eikö niin? Joo, tossa pitää aika rohkeastikin mennä. Niin, sun pitää ottaa niinku. Joo. Me lähdetään keskustasta ulospäin, niin me mietitään, että selkä, olkapää ja kyynärpää. Ja nyt kun me harjoitellaan tällaista liikkeitä, niin otetaan 1, 2 ja huomaatko selkä, olkapää, kyynärpää, aukeaa kumpaankin. Just niin. Joo. Tää on niinku sä voit käyttää sitä jokaisessa missä tahansa. Joo. Mietit, aina tulee. Niin. Joo. Tai kyynärpää. Jos sä mietit sun kyynärpää iskuun,
niin nyt jos sä pidät tässä näin, sä voit pitää käden tässäkin kiinni näin. Nyt sä mietit selkä, aukee, olkapää ja kyynärpää, niin sä pystyt niinku tuomaan sen, niinku sen voiman täältä. Selkä, olkapää. Joo. Sun ei tarvitse sitä niinku... Just noin. Joo. Sun ei tarvitse mitään pitkää matkaa. Se ihan jokaisen toinen pitää tässä näin, niin sä voit tästä sen saman. Vaan nopeutta. Jos mietittiin sitä auton ajattelua, että meillä on moottori, sitten meillä on vaihteisto, joka on selkäiksi, niin. Ja sitten sen jälkeen renkaat on nämä kädet. Nyt jos mietitään tällä, se olisi ensimmäinen, siellä mennään itseasiassa tulla ulos. Tää saadaan niinku energia ja sitten tuodaan se oikeassa järjestyksessä. Me voidaan sitä käyttää tässä tämmöisessäkin treenauksessa, jossa nyt tavallaan ollaan tässä takassa, vähän annat mulle voimaa näin, nyt mä. Ja nyt kun tää toinen kun tulee, ulos. Mitenkä sä teet sen vatsalla sitten? Se on, jos sä mietit samalla tavalla, kun sä hakkaat kotona kirveellä puuhalkojaksi, niin jos sä et tee sitä oikein, niin se puu ei hajoa. Nyt jos sä mietit, että sä haluat päästä sen puun läpi, niin sä käytät niinku samaa ideaa siinä. Just, eli täällä tapahtuu, me voidaan vähän aktivoida siitä monesti tämmöisen harjoituksia. Taas me tarvitaan, jotta se energia liikkuu siellä kehossa, me tarvitaan, että meidän koko keho on yhdessä. Se olisi vähän sama, kun sulla on puutarhaletku, ja jos se on jostain kohtaa rutistettu kiinni ja se aukaiset hanan, niin se jää siihen taitekohtaan, eikö se? Nämä on nyt tavallaan kehossa, meillä on ihan sama asia, että me pitää olla puutarhaletku, ja kun me aukaistaan hana, niin vesi lähtee ulos. Täällä niin sitä kun me käytetään. Vähän niin kuin koko keho toimii. Koko keho toimii samalla tavalla. Huomaa, että itsellä nyt on vähän niin kuin pitkät piuhat tuossa lähtee ne viestit. Ensimmäiset 2 vaihetta, ne on se mikä tavallaan rakentaa sen, että meillä on valmiina se. Ja mikä 2 vaihetta? Eli postures ja movement. Niin. Ne on sen aikana me rakennetaan sun keho semmoiseksi, että se on yksi. Joo, että se toimii. Sitten se alkaa toimia. Sitten kun meillä on ulkon rakenne, eli koko keho toimii yhdessä, niin sen jälkeen me voidaan rakentaa sinne sit sisäinen rakenne. Näin niin kuin yksissä treeneissä ei varmasti ihan hirveitä palatsia saa itsensä rakennettua, mutta kyllä alkaa saamaan semmoisen pienen idean tästä filosofiasta tietyllä lailla, että mistä tässä on kyse. Ja se on aika luonnollinen loppujen lopuksi. Niin, kyllä. Sen jälkeen kyllä. Se tulee aika luonnollinen, että sä oot niinku... Totta kai joku tulee ottaa, vahva kaveri tulee ottaa kiinni, niin aina käy silleen, että joku tulee. Niin. Mutta sitten jos sä pystyt vaikka 70% ihmisistäkin olemaan jo silleen, että sä pystyt pitämään, niin se on jo ihan hyvä. Niin, kyllä. Ja kyllä mä näen aika painiskin, jos tulee vaikka tänne näin. Niin. Kyllä sun äsken pitää miettiä, että jos on tästä kaataa, että sun pitää samaan aikaan vetää niin täältä taaksepäin, täältä ikään kuin sitten lähteä työntää. Että siinä on semmoista, että tää on jotenkin mielenkiintoista, miten tässä tai chiissa tietyllä lailla tietoisesti lähdetään rakentaa se koko niinku alusta asti, että se, niinku se sähkötys ja hermostus niinku toimii vahvasti yhteydestä. Rakentaa tähän monen moista päälle tietyllä lailla. Ja sä voit näitä samoja filosofia ja oppeja sitten hyödyntää sun omassa lajissa, joka voi olla joku muu laji ihan kokonaan. Sä otat täältä yhden asian ja laitat sen sinne sun toiseen lajiin ja tehdä siitä sun oma paketti. Joo, ja sanotaan, että on ehkä päinvastainen oppityyli, mitä Suomessa normaalisti on. Kun tullaan alkeiskurssille, niin sulla heti lähdetään täysillä, ei ole minkäänmoista tekemistä niin järjen ja keho, tai niin mielen ja kehon yhteydessä. Mutta tässä nimenomaan näitä rauhassa fiilistelet, missä se tuntuu ja kuinka mä oon tässä vahvana tällä lailla. Se on ihan niin päinvastainen lähestyminen, mitä tässä meidän Suomessa yleensä kaikki heti mulle nyt mentaliteetillä yleensä reeneissä on. Yeah. Many people ask this question, what is Qi? Yeah. And how to do exercise with Qi? Very simple. Qi, first meaning everybody know, energy in our body. Yeah. And in Chinese, Qi also different meaning. One is air, surround us the air. Also yep. Qi. And breath, we breathe with air as Qi. And now it's energy in our body, Qi. This means when we do exercise, we with the breath to get fresh air in, to make dirty air out, then in the body, the energy is always moving. It never stop. But now we do exercise. We try to use it, try to feel it, and make body is getting better.
Haluatko sä oikeesti tänä kesänä jotakin, mikä oikeesti muuttaa sun tavan kohdata haasteita? Haluatko sä lähteä kasvaa henkisesti? Jos vastasit kyllä, niin me ollaan järjestelemässä toinen soturiviikonloppu. Kaikki tää on rakennettu taktisen resilienssilogiikan päälle. Eli jokainen pystyy lähteä siltä tasolta, millä tasolla tällä hetkellä on. Mutta kaikki me päätetään se taso sille, että me käydään tulisten hiilien ylitte. Me rakennetaan semmonen soturimentaliteetti, että ihan sama mitä tulee vastaan, niin sä menet sitä läpi. Esimerkiksi meidän ykkösleirityksen käyneet ihmiset sanoivat, että niiden lähipiiristä tuli semmoista informaatiota, että sä oot eri mies. Että jos sua kiinnostaa aito itsevarmuus, terve maskuliinisuus ja semmonen itsensä kunnioitus, niin mene soturivalmennus.fi, tuu mukaan ja nähdään kesällä Punkalaitumella. Tai Chin perusharjoituksia, tämmöisiä, mitä nyt sanotaan, pariharjoitus. Ja samoin nyrkkeilyssä niin nämä käyttää pädejä, eikö käytetään, ja on kaiken näköisiä suojuksia. Niin Tai Chissä se tuiso on se pariharjoitus. Ja siinä on eri tasoja. Ensimmäinen taso on juuri tämä, mitä me nyt tehdään. Me opetetaan ja opastetaan ja kokeillaan. Toinen taso on sitten voidaan mennä, että me vähän tehdään applikaatiota tai muuta vastaavaa. Ja kolmas taso on sitten mennään lähemmäs koko ajan sinne tappeluun tai taistelutilaan. Eli se on niinku polku sinne taisteluun. Mutta se ei koskaan alkuvaiheessa, kun me testaillaan ja treenataan, niin se ei ole siinä kohtaa tappelua. Niin. Jos mä oon täällä ylhäällä, en pysty tekemään, niin yleensä se voima tulee vastaan. Nyt jos mietitään taiteessa, me istutaan alas huomaksi ja toinen työntää, mitä tapahtuu? Niin. Se niin sun voima tulee tavallaan, mä neutralisoin, mä haen oman tasapainon. Me puhutaan siitä tasapainon. Silloin kun mä haen tasapainon, niin se vaikuttaa sen verran, että se toinen lähtee ulos. Eli ensiksi jos sä oot niinku... Mä en tee mitään. Nyt mä oon vaan normaalisti, sä lähdet työntää, niin sä huomaat kuinka... Sä oot tavallaan mitä tahansa se toinen kun työntää, niin me voidaan aluksi harjoitella, että toinen työntää ja sä vaan haet. Sitten kun sä samaan aikaan sä huomaat, niin silloin sä voit tässä kohtaa jo etukäteen huomaa, niin sit voit balanssoidaan se. Se on ihan mielenkiintoinen, tossa oikeesti vähän lähtee. Siis, mihinkä se perustuu? Siis, näytän vielä kameralle se, että jos sä oot ensin niinku, miten sä kuvailisit tämän kameralle? Jos me halutaan, että meidän keho on tasapainossa, eikö? Nyt kun kaveri tulee ja antaa sulle ongelman, niin se aiheuttaa sut epätasapainoa. Ja sitten kuinka nopeasti sä pääset takaisin tasapainoon, niin se reaktio sä saat kaverista. Sitten välillä me voidaan olla passiivisia, eli me vaan tasapainottaa, ja välillä me voidaan vähän auttaa sit tasapainottaa. Silloin se toisen voima tavallaan, niin kun, joka työntää, niin se työntää itsensä pois. Se on se tavallaan se fiilis. Jos mä työnnän sua normaalisti, sä näet sen erot, jos mä tuun vaan ja mä työnnän sua niin näin, niin sä tunnet, että se on niin mun työntö. Mut se ei ole se tarkoitus. Vaan tarkoitus on, että kun toinen tulee, niin me haetaan sillä ja tavallaan tasapainotetaan itse ja se työntää itsensä pois. Joo, mutta tässä on ihan järkyttävän suuri ero, jos mä lähden työntämään Joonaa tässä niin kuin nyt näin. Mä lähden työntää sua ensin mä saan niin kuin vähän työnnettyä, mutta sitten kun sä teet sen sun kika, niin jotenkin kääntää sen mun voiman mua vastaan, onko mä väärässä tässä? Joo, tavallaan sä tunnet, että pitäisi tuntua siltä, että sä työnnät niinku seinää. Se on hyvä. Joo. Nyt olkapäät rentona alaspäin ja ulos. Tää tarkoittaa, että aukaset itsesi mahdollisimman isoksi. Ja sitten sen jälkeen on se, että me saadaan connection tänne huomaksi. Se tuleekin tonne sun selkään. Niin. Eli se on koko ajan sun fiilistä. Pidät tätä kiinni, mutta et työnnä. Ja annat mun työntää itseäni poispäin. Just. Tossa kohtaa mä pystyn niinku työntää itteni pois. Pystytkö sä miettimään, mikä kuva sulla on sisällä? Pystytkö sä pitää sitä koko ajan, kun sä treenat? No en, niin. Varmasti. Niin. Tää on se, mitä me haetaan koko ajan, että meidän sisällä olisi tää. Miten se sitten, jos me ajatellaan kamppailun kautta, jos se menisikin ihan semmoisesti painiksi tämmöiseksi, niin no sitten periaatteessa me puhutaan movementista. Sitten me voidaan käyttää monesti zen-tyylit siinä kohtaa, kun mennään. Okei, ensin auki. Nyt sä pääsit hyvin tosta niinku, sä saat mut tietyllä lailla kontrolliin, että mä en saa sitä omaa voimaa. Niin se. Niin. Sä saat tuon heti rikottua, niin sä oot vaan vähän laitettua enemmän vastaan. Niin sit. Joo.
Tää on vähän mun mielestä semmoista kehon ja mielen konneksäämistä, että sä oot oikeesti niinku tietoisena läsnä, miten siellä kehossa tapahtuu, miten sä oot vahvana ja miten sä oot rakentaa sitä. Että tässä tehdään semmosia juttuja, mikä tulee ehkä kamppailussa aika automaationa jossain määrin, mutta tässä tehdään tietoisesti ja hitaasti ja lähdetään pikkuhiljaa niinku rakentaa sitä tietynlaista sisäistä ja ulkoista temppeliä itsestä, että miten sä oot vahvana ja balanssissa. Niin toivottavasti välittyy sinne seuraajille ja katsojille kanssa, mistä tässä on niinku idea. Ja kyllä me ollaan päästä tähän tietyllä lailla kiinni. Se on ihan hyvä, että saada just siitä se luonnollinen olotila ja se, että sä oot läsnä ja tiedät, mitä siinä kehosta tapahtuu. Sulla on niitä riittävästi toistoja ja näin. Mutta se just, että miten sen, jos se ajattelee sitten kamppailuurheilun viitekehykseen, niin kuinka sen saa sitten siinä, että kaveri prässää ja on väsyksissä ja tällä lailla, niin kyllä se väkiseksi onneksi on jossain kohtaa vähän heiluu, mutta se erottaa ehkä ne jyvät takannastakin. No se on just näin, että ne sitten pärjää, vaikka ne ei olisi koskaan treenannut, joilla on se kasassa sitten lopussa. Eikä ne välttämättä tietoisesti sitä treenannut, tai sitten mutta ne tulee ei-tietoisesti. Niin, se just kun kaikki nämä elementit on kaikessa kamppailussa tietyllä lailla, mutta niitä ei tehdä niin tietoisesti tietyllä lailla, kun tässä rakennetaan aika sellainen tietoinen pohja ja se ideologia ja kaikki tää, että on silleen kyllä mielenkiintoinen. Mitenkäs se menee se lyönti? Niin se oli tonne, noin, jos se tuli. Huomaa, että itsellä ainakin se sellainen connection häviää, mutta sitten lähtee ehkä vähän enemmän painitekniikalla. Tai en tiedä mikä tässä oli idea, mutta ainakin lämmin tuli vähän. Niin, se on ainakin lämpimä. Joo. Mielenkiintoista tulossa. Mutta kuten huomaa, että vaikka tuommoisessa painissa, niin sit käyttää niitä tekniikoita, niin ei se mitään yksinkertaista helppoa. Ei, nimenomaan tulee niin paljon liikkuvia osia, että hyvä, että tuossa rauhallisessa saa johonkinmoista. Sitten kun se kaveri tulee eri kulmista ja tunnittää. Mutta kun tuossa niinku tuntee se voima, että se on vähän... Se ei ole semmoista painivoimaa, vaan joku sellainen vaikea kuvailtava. Mutta se, että se vähän niinku peilaa sitä omaa energiaakin ehkä jollain lailla takaisin. Mielenkiintoinen. Mutta jos vertaa, ehkä tää oli mielenkiintoisen näköistä. Siinä kaveri lähtee ihan eri lailla. Toinen lähtee sillä, mitä se tulee. Niin. Se, jos mä annan tänne jotain, niin se on sen verran, mä lähden, kun mä annan sitten. Mutta se on helppo, niin kuin me aina sanotaan, joku sanoo, että toi ei toimi mulle. Me aina puhutaan taitsista. Niin, tää on taitsin pariharjoittelu, eikö niin? Niin. Elikkä me käytetään, nyt me kuunnellaan toisen connectioni, eikö niin? Joo. Se on connection, nyt me voidaan miettiä liikettä. Menee oikein. Toinen on myös connections huomaksi ja saa saman tien sen sama asia. Tää on niinku taitsin pariharjoittelu. Tän ei ole tarkoituskaan toimia kaikkien kanssa. Niin. Sitten jos me mietitään, että tää vietä sitten taistelu- tai martial-arttipuolelle, sitten meidän pitää kehittää lisää asioita. Niin, kyllä. Ja sun pitää mennä sen taistelemaan. Niin. Jep. Of course, you think about martial art, especially Chen style. They still keep the old way to do Tai Chi. They have application, they can use it for fighting. But of course now, not many people use it for fighting. Tai Chi more for fighting. Most of people use Tai Chi, we call in Chinese, Xiu Shen Yang Xing. Shen is the body, Xing is mental. It means fix the body because our working, computer or do some work, our body gets tired or stiff. We use exercise to fix body and the mind, the mental, also running. Now get calm down, especially the mind getting calm, energy getting very peaceful. Then that make you not only body to get rid of tired, the mind also get rid of tired. Yeah, please try Tai Chi. Why not? And I think it's you can learn better to know yourself when you're training Tai Chi. Yeah. And I think this is important for every people here in Finland. Know to yourself better.
Not only in Finland, everywhere. Yeah, everywhere, of course, of course. Nyt on Tai Chi testattu ja näin niinku ammattivapaa-ottelijan mielipide ja näkökulma asiaan, niin todella hyvä tommosen niinku mielen ja kehon ikään kuin yhteyden löytämiseen. Selkeä filosofia, jos luodaan eka pohja, jonka päälle lähdetään niin kuin tosi tietoisesti rakentamaan juttuja. Ehkä suoranaan semmoisenaan ei ole siirrettynä kamppailu-urheiluun, koska varsinkin vapaa-ottelu on niin semmoista niin kuin nopea temposta ja mennään, tullaan pois ja painitilanteet on tosi räjähtäviä. Mutta sitten mitä tuohon kamppailu-urheiluun on hyötyä, niin on nimenomaan mun mielestä se mielen ja kehon yhteyden löytäminen ja se kuinka sä pystyt sitä semmoista sisäistä, onko se nyt energiaa vai tommoista sähkön johtamista tai tommoista niinku tuomaan vahvemmin esille, että se sun kaikki mieli ja keho toimii ikään kuin samaan aikaan, niin siihen se on oikeinkin hyvä. Ja sitten totta kai tommosen mielen ikään kuin tyhjentämiseen ja nollaamiseen. Enkä yhtään ihmettele, miksi se on niin suosittu ja miksi sitä paljon harrastetaan ja harjoitetaan. Voi olla, että meikäläinenkin ottaa jonkinmoisen testijakso ja tekee vähän enemmän noita Tai Chi-harjoitteluja ja katsoo, että millä lailla se meikäläiseen vaikuttaa. But anyway, mitä sä tykkäsit jaksossa? Saiko sä mitään? Miltä se näytti ulkopuolisen katsottuna? Koska ne on aika subjektiivisia kokemuksia, mitä tos kokee. Laita tonne alas mielipide Tai Chista. Onko se kokeilu? Kiinnostaako? Ja onko jotakin muita lajeja, mitkä sua vois mahdollisesti kiinnostaa? Ja hei, mä olisin 1000 onnellinen, jos sä laitat kanavan tilaukseen, koska se on merkkinä meille, että meidän kannattaa tehdä vielä näitä jaksoja. Ei muuta kuin soturin polku jatkuu ja kohti seuraavaa jaksoa. Sähän kuvittelet puristavas mut. Painetaan.